Moro! Terve, terve! Tässä ollaan jälleen kerran sitten kuvaamassa Komiat kokoelmat -ohjelmaan uutta jaksoa. Ja olen sitten näin saanut iloisen uutisen, että olen päässyt kuvaamaan tänne elokuvaprojektori Timon kämpille tänne sitten Jyväskylään. Joo, ei muuta kuin tervetuloa. Kiitoksia todella paljon ja nyt ollaan sitten täällä sitten kellarissa. Kuten huomasitte, tulin portaat alas ja nyt päästään sitten tänne Timon Man Caveen sitten tutustumaan sitten. Kyllä, korjataan sen verran, että alakerrassa. Niin, aivan, joo, siis juu, tuollahan on siis ihan ikkuna tuolla. Kyllä vaan. Sitä ei välttämättä huomaa tuota pimeiden verhojen takaa. Kyllä, mutta pimeinen verran täytyy olla. Joo, kyllä, mutta joo, ei mitään, niin hei, sulla on se oma kanava, elokuvaprojektori, kannattaa, sulla on kaikkea niinku tämmösiä keräilyyn liittyviä asioita ja elokuviin liittyviä asioita siellä. Kyllä joo, eli nyt kun eletään tätä roska-elokuvan kultaista aikaa ja näitä julkaisuja tulee, niin mulla on ollut ajatuksena osallistua keskusteluun ja jakaa sitten leffatärppejä ja sen tuntelussa. Sulla on videoita ja livejä, on. Joo, livet on aloittanut tässä vuoden alussa. Siinä kuulitte, että niin jos kiinnostaa tämän tyyliset setit, niin sitten ei muuta kuin elokuvaprojektori siihen hakukenttään ja sieltä sitten katsomaan lisää. Mutta nyt sitten vähän esimakua, että mitä siellä kanavalla voi nähdä. Nimittäin tässähän on sulla ensimmäinen hylly. Joo, eli tämä on mun päähylly, josta voi sanoa, että keräily lähti. Joo. Vielä jos mennään semmoinen 8 vuotta taaksepäin, niin tässä oli aika paljon kaikenlaista markettitauhkaa ja sen tuon tällaista. Ja kyllä tämä on aika pitkälle lähtenyt tämä keräily nyt tähän importtimeininkiin. Ja joskus 7 vuotta sitten mä halusin ruveta keräämään tämmöisiä elokuvia, niin kuin Societya ja sen tuon tällaista. Tavallaan niitä samoja elokuvia, mitä tuli joskus aikanaan nuorena miehenä pojan kloppina katteltua, vahdattua VHS:ltä. Ja semmoinen nostalgian puuskassa sitten lähdin näitä keräilemään ja huomasin, että hei, näitähän on olemassa kokonainen maailma. Niin, sä oot sitten semmoista samaa ikäpolvea sitten kuin minä. Eli siis tämmöinen videovuokrailu oli semmoinen niin kuin tuttu juttu niin sanotusti. Kyllä, se oli iso osa elämää ja sillä oli valtava merkitys siihen. Kyllä. Eihän niin kuin, monethan puhuu tästä Filmnetistä ja tämmöisistä, mutta eihän meillä ollut mitään semmoisia. Mm. Mä olin ihan yksin vain ja ainoastaan näiden videovuokraamojen varassa. Just. Ja ne oli Porvosta. Olin kotoisin, siellä oli muutama videovuokraamo ja sitten oli näitä tämmöisiä pieniä kahvilakioskeja, missä mummeli vuokrasi jossain huoneen nurkassa kaikenlaista Atlantis Interceptoria ja Faces of Deathia. Ja joo, tuossa matkalla tänne keskusteltiin tästä, että toi on semmoinen ilmiö, mikä on tosi heikosti dokumentoitu, toi tommonen niin kun, periaatteessa toi Mom and Pop Store videovuokraus Suomessa, eli huoltoasemilla, kioskeilla. Kyllä. Kaikilla, siis tommosessa kummallisissa paikoissa, niin kuin mäkin sanoin, että pyöräkorjaamossa oli videovuokraama. Siis tommosesta ei oikein ole sitä dokumentaatioa, niin kuin, että missä kaikessa sä saatoit löytää kummallisia videoita. Se on ihan totta. Ja sitten kun miettii, miten valtava merkitys sillä on kuitenkin ollut siihen omaan harrastamiseen ja elämään. Ne on antanut tosi paljon silloin aikanaan ne elokuvat. Todellakin. Siellähän se oikeastaan on se pohja ja siemen, minkä takia nyt tässäkin seisotaan ja näitä elokuvia tässä ihastellaan. Mutta joo, kerropa sieltä jotain. Jos nyt tätä hyllyä vähän tässä halotaan, niin tuossa mulla päällä on noita tommosia lootia. Voitko näyttää heti Ninja Quadrologi? Ninja Quadrologi. Tämä on saksalainen vastine, Koch Median julkaisu näistä Ninja-trilogiasta. Ja sittenhän tähän kuuluu vielä toi... Onko se Nine Deaths of... Ei, se on toi Pray for Death. Okei. Okay. Elikkä, koska Shokosugi. Eihän se oikeasti kuulu tuohon kategoriaan Ninja-trilogiaan. Mutta jos tollain ajattelee, niin kyllä Nine Deaths of Ninjakin pitäisi olla. Joo, kyllä. Ja
tuolta se toki mulla löytyy erikseen sitten. Joo, mennään tuonne seuraavaksi. Joo, mennään sinne kohta katselemaan. Mutta joo, helkkari hieno boksi kyllä toi. Joo, tää on kyllä hyvä ja sen mä voin sanoa nyt katsojille, että tätä vielä mun mielestä saa Amazon, Saksan Amazonista. Ja hitto saako, kun mä en saa tätä takaisin. Noniin. Ja tässä on ihan järjettömän hieno kuva. Joo. Ja mikä tulee siihen Pray for Deathiin, niin onko se 101. julkaisu, se punakantinen, niin sehän on leikattu. Joo, ilmeisesti. Kyllä. Tämä ei ole. Joo, siis mulla on kans niinku Kokmedialta, mulla on se Tausende Augen der Ninja. Niin siis se on se nimenomaan se leikkaamaton versio, unrated versio, mikä kannattaa kyllä hommata. Juuri näin. Ja tämäkin on itse asiassa hyvä kokoelma. Peter Weir, eli täältähän löytyy semmoisia elokuvia kuin Cast at 8 Paris, Picnic at Hanging Rock ja niin eteenpäin. Ja muita tämmöisiä Peter Weirin vähän, Peter Weirin tämmöisiä vähän varhaisempia elokuvia. No. Ja niin kuin esimerkiksi toi Cast at 8 Paris, niin se on melkein niin kuin samaa universumia tuon Mad Max 1:n kanssa. Joo. Siinä on hirvittävän samanlainen tunnelma. Ja sitä ei oikeasti hirveän hyvin ole saatavilla. Et se oli se peruste mulle, että mä ylipäätänsä pääsin näkemään sen uudestaan. Mä melkein varmalta, mä oon joskus nähnyt tuon. Siinähän on klassikkonahan on se kuplavolkkari, missä on niitä piikkejä joka puolella. Kyllä varmasti on nähnyt. Joo, ja siis tämähän on tämä Miller tehnyt kunnianosoituksen tässä Fury Roadissa tälle elokuvalle, kun siinähän on niitä ajoneuvoja, mitkä on täynnä niitä piikkejä ja näin poispäin. Hieno pätkä, kannattaa ehdottomasti kurkata. Sitten sulla on tätä Kokmedia näitä. Näitä VHS-metroja. Joo. Se on Blu-ray sisältö. Joo, tässä on esimerkiksi Bukkaro Banzai. Peter Weller. Remember, wherever you go, there you are. Eli täältä löytyy tämmönen pahvikuori. Tuossa on tuommoinen magneettislipare, jonka kun aukaisee, niin sieltä sitten löytyy. Hieno setti kyllä. Tuosta löytyy sitten juliste taskusta. Nämä on hauskoja. Ja Kokmediahan ei tätä enää olla. Se taisi fuusioitua jonkun toisen kanssa. Mä en ihan väärin muista. En ole varma, en ole seurannut. Joo. Sitten sillä on näköjään on toi Norrisen film, Der Gigant. Joo, Eye for an Eye. Ja sitten on Deep Star 6. Oi, tää on kova pelkä. Sean F. Cunninghamin Leviathan. Se on jännä, että 89 vuonna tuli sitä 4 vedenalaista. Joo, se on ihan oma genrensä ja mä niitäkin kerään. Joo. Pitäisi melkein kaikki löytyäkin. Sitten on näköjään Get Carterisia. Hieno toi BFI:n julkaisu. Joo, se on 4K. Joo, se on loistava. Ja sitten, jos mennään siihen alariville, niin näköjään näyttää olevan vähän Severinia siellä. Sieltä löytyy Severinia ja sitten löytyy, siellä on vähän vinegariakin siihen. Onko sulla mitään niin kuin järjestystä siis? Tässä on sellainen, näyttääkö tämä ihan kauhealta? Ei vaan niin kuin ihan, siis jos sulla on joku oma niin pääsisäinen logiikka. On, se on semmoinen akuankan arkistointijärjestelmä, mutta kyllä siinä semmoinen suuntaan antava on, että tässä mulla on semmoiset B-toiminta, semmoiset kulttiklassikot oikeastaan. Siellä kyllä voi olla elokuvia vähän väärissä paikoissakin. Ja tällä puolen mulla on sitten kauhut ja giallot. Mä oon ostamassa uutta hyllyä, että mä saan giallot ihan omaa hyllyynsä. Ja sit vapautan tilaa taas kauhuelokuville. Niin kuin huomaat, siihen ei mahdu yhden ensimmäistä. Tästä löytyy skifit ja sen suuntaiset elokuvat. Ja tässä alahyllyllä on sitten tämmöisiä elokuvia. Tämä niin jatkaa tuota hyllyä, mikä mulla on tuolla takana, missä on tuommoisia toimintaa ja sen tuon tällaisia elokuvia. Joo. Mutta kiinnitin silmän tähän Terror Squadin. Tämä mulla oli, mä katselin, tämä oli ihan mielipuolinen elokuva kyllä. Siis, se oli hauska katsoa. Joo, siis mä ajattelin, että mä teen jonkun video ja sit mä unohdin sen, mutta niin kuin toi on ihan katsojille tiedoksi, että on crazy filmi kyllä. Se on kyllä juuri näin. Mm. Semmonen niin kuin eräänlainen panttivankidraama. Joo, mitäs siellä sitten? Tässä on 4K, on Invaders on Mars. Joo, se on mulla lapsuuden suuria televisiokatsomiskokemuksia. Ne on vähän huonosti nämä
Mä oon varmaan nähnyt. Erikössä se on varmaan. Nämä on sillit purkissa nämä elokuvat just täällä. Niin. Ehkä se on parempi, että sä otat niitä. Joo, osoita sinä sormella, niin minä opetan. Niin, mä oon varmasti nähnyt saman TV-näytöksen tosta. Se tuli joskus kolmoskanavalta. Olisiko se ollut myöhäistä 80-lukua tai aikaista 90-lukua sitten? Joo, kyllä. Se jätti kyllä painajaiset. Se oli semmoinen toi Invaders from Mars, että oi pojat sitä. Mutta joo, tämä. Elikkä, joo, Blood of Heroes, eli Salute of the Jugger. Joo, eli tämä on Salute of the Jugger. Ja niin kuin, mä tuossa... Kato, siellä on joo. Joo, mä hommasin tästä, kun tästä on tullut... Siinä onko se skandia? Tanska, muistaakseni. Okei, onko se suomenkielistä teksti? Ei, pelkästään tanskateksti. Okay. Mutta tämä on japani versio. Joo. Ei kuvanlaadullisesti mikään hirveän erikoinen. Molemmissa lukee Salute of the Jugger, mutta nyt katsojille tiedoksi. Eli tässä lukee Salute of the Jugger, mutta tämä on oikeasti Blood of Heroes. Okay. Tämä on taas Salute of the Jugger. Oliko se niissä versioissa? Joo, versioissa on eroa. Eli Blood of Heroes on jenkkiversio. Ja se on elokuva, joka on suunnattu jenkkiyleisölle, mikä tarkoittaa, että siitä on leikattu kokonaan pois se katkeran sulonen loppu. Just joo. Eli se loppuu siihen, kun ne voittaa. Joo, aivan. Ja sitä puuttuu se, kun se... Niillä vaihtaa ne repliikit siellä sitten joo, siellä maan pinnalla. Joo, kyllä. Okay, ja se kohtaus, missä Joan Chen hahmo pitelee sitä rutkiksen antamaa näkinkenkää kädessä ja kattelee, kun ne poistuu sieltä kaupungista. Okei, jaa. Alright. Onko siinä muuta eroa? Yksi kohtaus ainakin on poistettu. Se, missä ne juipelot tulee sillä jollain autollaan ryöstämään niiltä ne kaikki rahat. Okay. Se puuttuu. Joo. Mutta hieno elokuva. Joo. Erikoinen elokuva. Semmoinen urheiluelokuva postapokalyptisessa maailmassa. Mutta ei kuitenkaan. Ehkä se on siltikin vähän enemmän. Ehkä enemmän semmoinen jopa filosofinen jossain joo, määrin. Kyllä, että... siinä on. Siinä on juu tämmöisiäkin ulottuvuuksia. Mainio päätti kyllä. Mä oon aina tykännyt tosta joo, kyllä, paljon. Kyllä. Ja hyvät musiikit. Hyvät musiikit. Hei, tuossa oli Strange Days näkyy olevan tuolla. Joo, oliko kyllä. Se jenkkilevykö se on? Vai? Tämä on itse asiassa saksalevy. Okei. Okay. Mä en nimittäin luulta. Hei, sinun minkään ihmeen takia mä en tehnyt tätä aikaisemmin. Joo, niin. Ikäraja taakse. Joo, nehän on kamalan. Niin on. Miksi se pitää olla noin iso saakeli? Ja nyt se näyttää paremmalta. Joo, todellakin. Se on loistava. Joo, tämä on loistava elokuva. Semmoinen niin kuin kyberpunk-päkkä varhainen. Kyllä. Ja siis voi sanoa, että niitä harvoja aitoja kyberpunk-elokuvia, siis joo. Sellainen, että missä niin kuin on se, nimenomaan se science fiction on se juttu, eikä niin kuin mikään. Niin kuin, toki voidaan myös puhua siitä, että protagonistin trauma ja hänen suhteensa siihen tähän naiseen niin on ehkä myös osaltaan semmoinen juttu, mutta että joo, kyllä. Ja mä kävin tämän aikanaan teatterissa katsomassa, ja siis hyvänen aika, mikä katsomiskokemus. Ja se tekniikka, mitä tässä käytetään, niin siinä on hirveän paljon samaa kuin tässä vanhassa elokuvassa. Mikä se oli, missä näytteli Christopher Walken pääosa, tämä Brainstorm? Sitä mä en ole ikinä nähnyt vieläkään. Ja se pitäisi kyllä nähdä. Se on sellainen leffa, minkä mä haluaisin päästä näkemään uudestaan pitkästä aikaa. Okay. Mutta siitä ei taida mitään kunnon julkaisua olla. En tiedä. Silent Night, Deadly Night Collection. Siinä oli kovaa settiä. Kyllä. Ota sieltä joku semmoinen, mistä haluat. Mä itse asiassa otan tuosta. Okay. Tässä on tämmönen itselleni varsin tärkeä elokuva. Tuttematon. Francesco Barillin Giallo. Hyvin erikoinen Giallo. Toisen maailmansodan aikaa sijoittuva Hotel Fear. Okay. Aivan jäätävä hienot musiikit. No. Ja näytäpä sieltä aika, mikä numero sulla on? 1250/1500. Joo, kyllä. Mulla ei itselläni näille keräilykappaleille ole ehkä niin suurta merkitystä. Mulle kelpaisi ihan hyvin karvalakkikin tässä. No, mä voin ottaa. Ole hyvä. Mutta siis silloin kun tää tuli, niin mä siinä just nimenomaan pelossa, että tästä ei sen kummempaa julkaisua tuun, niin saman tien tilasin suoraan Mondolta. Ja Francesco Barilli on aivan loistava elokuvaohjaaja. Valitettavasti hän ei kuitenkaan ohjannut kuin sen kaksi elokuvaa. Joo. Se oli ilmeisen vaikea mies, tämmöinen auteuri, joka saneli aika tarkalleen, että
miten homma menee, ja se ei oikein näiden tuottajien kanssa sitten päässyt oikein yhteistyöhön. Ja hänen toinen elokuvansa, jos mä sen nyt löydän tuolta jostain. Nyt pistä silmään, mutta niin tämä, mä pidän vielä enemmän siitä hänen elokuvastaan. Tuo Perfume of the Lady in Black. Aivan loistava. Itse asiassa mulla on tuolla raaran versio siitä olemassaan. Eli mulla on se 88 Filmsin Italian Collectionin versio tästä elokuvasta tuolla hyllyssä. Ja sitten kun tää on yksi mun lempielokuvia, niin tästä kun tuli sitten raaron versio, niin pistin saman tien tilaukseen. Mä harvoin double dippaan, mutta tää oli semmonen poikkeus. Ja tässä elokuvassahan niin kun yhdistyy toi Francesco Barillion. On tunnustanut, että hän on valtava Polanski-fani, niin tässä niin kuin yhdistyy tämmöinen niin kuin Rosemary's Babyn epäluotettava kertoja ja vainoharhainen fiilis tämmöiseen niin kuin inhon kaltaiseen semmoiseen psykoosiin vajoamiseen. Ja toki siinä on päätähtenä yksi mun lemppari italiano näyttelijättäristä Mimsy Farmer. Eli se oli Argenton tuossa. Four Flies on Grey. Yes, kyllä. All right. Sitten sulla on tässä, näkyy olevan, onko tämä science fictionia sitten tämä hylly? Tämä puolisko on ihan science fictionille pyhitetty. Ja tämäkin on vähän semmoinen avoin luokittelu, että sieltä saattaa löytyä vähän muutakin. Niin kuin esimerkiksi, tuossa just puhuttiin videodivarissa elokuvasta Night of the Hunter, John Rollin. Mä luokittelen tän ehkä enemmän skifiksi kuin kauhuksi. Mm. Ja sen takia sijoituspaikka tässä hyllyssä. Sitten näkyy olevan mun silmäänpistäjä tommonen kuin Laser Kill. Se kuulostaa hyvä. Jostain syystä tää pisti mun lasertappo. Laser Blast. Se onkin Laser Blast. Kyllä, tämähän on ihan klassikko. Veikee filmi kyllä. On, siinä on hienoa stop motion animaatiota ja muuta sen tällaista. Joo, ja siis niinku, hauskaa tämmönen niinku, teksää kotikutonen fiilis. Joo, niin on, kyllä. Ja nämä on just semmosia elokuvia, mitä tykkään katsella. Mikäs tässä on reunassa näitä saksalaisia, näitä digibukeja tuossa? Joo, Kosmokille. Odotas. Killer Clown. Ai ei, joo, se toi Deadly Spore. Joo, kyllä, nimenomaan näin. Siis Blu-ray perskale. Joo, löytyy tämmöinen. Mulla on muuten Deadly Spore, mulla on se oliko se Elite Releasing Blu-ray. Siis se on ehkä huonoimpia Blu-rayta, mitä mä oon ikinä. Onko tässä niinku hyvä kuvanlaatu muistakin? On. Niin hyvä varmaan kuin tommosesta saa. Tykkäsin. Sitten on Postapo. World Gone Wild. Joo, siis ton on joskus kattonut VHS:ltä. Oliko tässä toi Bruce Derni? On, joo. Kyllä. Tunnistaa hyvin tuosta. Joo. Joo, muistan joskus nähneeni kyllä. Ja sitten tietysti Megaforce. Oi, tää on hieno. Se on loistava. Tää on hieno. Lentäviä moottoripyörejä, spandekseja. Joo, ja mä tykkään se kasuaalityyli, kun ne lentää näillä moottoripyörillä. Kyllä. Takatukka hulmua. Niin. Ai että. Joo. Tätä mä en ole ikinä nähnyt. Tent Victim. Siis haluaisin nähdä. Joo, se on se on vähän niin kuin Running Man, eikö niin? No, se on vähän niin kuin, joo. Tämä on niin kuin semmoinen Elio Petrin ohjaama oliko se Shetlin romaani tai katta novelli? On, Robert Shetlin. Samaan tarinaan itse asiassa pohjautuu myös tämä Kovan pelin hinta. Joo, tämä on toi Price of Peril on se toi. Mulla löytyy VHS ja kyllä. Olen nähnyt sen parinkin kertaa. Ihan hyvä. Mainioita pätkiä kyllä molemmat. Ja mielenkiintoinen teema. Mä tykkään tosi paljon näistä tämmöisistä ihmismetsästys kautta kuolemanpelielokuvista. Vähän niin kuin tämän Charoffin koira tyyppinen meininki. Niin. Kyllä. Tässä on muuten hieno tämä kansi. Joo, Ursula. Ai se on toi lentikula. Lentikula. Kato, joo. En huomannutkaan äsken. Että. Jaa. Onko siellä tommoinen kohtaus, missä Ursula Andersson... On, sillä on rintaliiveissä pyssy. Ai saakeli. Nyt on pakko nähdä. No, melko se taseet. se on kyllä joo. Tota. Siinä on näköjään Failsafe. Se on ihan mahtavaa. Se on aivan ihan loistavaa. Hieno sisarelokuva tolleen Day Afterille. No joo, itse asiassa joo, mä ajattelin Kubrickin tätä. Niin, toi Strangelove. Joo, mutta niin kuin, mitä sä näytit just Day After. Day After, joo. Mun mielestä Day After
Testament. Joo. Ja sitten mikä se kolmas elokuva oli? Hei, mitä vittu, onko Testamentista Blu-ray? No kuule, oh. Okei. Siis imprintti. Okei, kun mä menin sanomaan, että tästä ei ole tota Blu-rayta. Kun... No, näitä tulee niin hirveät määrät näitä julkaisuja tänä päivänä. Että... Toi melkein tarvii kyllä meikäläisen päivittää. Mulla on se Paramountin DVD. Mutta joo, tämä on mun mielestä siis järkyttävä elokuva. On. Tekeen. Ja mun mielestä nämä muodostaa semmoisen niin kuin atomisodan epäpyhän trilogian. Day After, Testament ja Threads. Mm. Kyllä, Threads. Se on ihan ykköskamaa kyllä. Kyllä. Joo. No niin, onks täältä vielä? Hei kuule, sulla on tässä Sleepaway Camp 2 ja onks sulla Sleepaway Camp 3? Oh, kyllä ne on. Säkin... Ja sitten löytyy vielä ykkönenkin, mutta se on tota, no niin sitähän ei julkaistu koskaan tuossa aluekoodi B-formaatissa vaan. Severi. Ei kun toi Shout Factory, joo, se löytyykö. Tota, itse kun, siis mä en ole nähnyt tota kakkosta ja kolmosta. Aivan loistavia elokuvia. Okay. Ne alkaa mennä jo siihen kategoriaan. Näytäpä sieltä vähän sitä. Missä se on? Tuossa on. No niin. Elikkä tota, nää alkaa mennä siihen sellaiseen meta-slasher-kategoriaan. Elikkä nää on hyvin itsetietoisia ja parodioi tätä tämmöstä slasher-elokuvagenreä tosi hienolla tavalla. Että tää on niinku... äärettömän viihdyttäviä, että niin kuin ykkönen on legendaarinen omassa lajissaan, mutta sitten taas tämä kakkonen ja kolmonen on siis todella viihdyttäviä slashereita. Ja mun mielestä nämä tekee sen meta-slasher-jutun jopa hauskemmalla tavalla kuin jotkut screamit ja tämmöiset. Onko tässä niinku slasher-osasta? No, ei mulla ole se, mutta nämä niinku huomaa näitä Slasher Classics Collectioneja löytyy tuolta vähän joka puolelta. Mun on hirveän vaikea pitää mitään järjestystä, kun mulla tulee niin paljon elokuvia koko ajan. Ja sitten kun mä niin huomaan, että hylly on täys ja tota, joku parempi leffa pitää saada hyllyyn kuin mitä hyllyssä jo on, niin tota, sitten mä vaan vaihdan niiden paikkaa ja näin poispäin. Ehkä mä joskus onnistun jonkun järjestys. Tuossa on lisää näitä slasher-klassiksi. Näköjään joo, kyllä. Siinähän se oli se Sleepaway Camp 3. No siinähän joo, kyllä. Joo. Siinä on siis monta hyvää tämmöistä, mitä, semmoista mitä mulla ei ole, ja sitten monta semmoista mitä löytyy kyllä. Joo, kyllä. Että tota, selkeästi samoilla linjoilla ollaan kyllä. Joo. Kyllä näin. Onko sulla vielä joku semmoinen, mistä ei puhuttu, mitä haluaisit tästä niin kuin välttämättä esittää? Nostaa esille. Niin, niin. No, nämä on tietenkin vähän haasteellisia nämä, kun mä kerään elokuvia ja mä en sillä tavalla osaa ajatella niiden arvoa tai harvinaisuutta tai muuta, mutta tuossa on ihan mielenkiintoinen. Joo. Prisoners of the Lost Universe. Joo. Ja tämähän on, tota, noin, niin, tää on samalta porukalta, kun sä tuossa hiljattaisessa livessä toit esille tämän elokuvan Hawk the Slayer. Tämä on samalta porukalta, samalta ohjaajalta ja näin poispäin. Nämä on niin kyllä... John Saxoni on siinä ja joo. Ja sit toi äijä tosta Battlestar Galacticasta. Richard Hatch. Richard Hatch, joo. Piti ihan luntata. Minkään takia mulla on täällä Everything Everywhere All at Once. Se lähtee kyllä heti seuraavassa vaihdossa sitten. Ehkä tykännyt. En ollenkaan. No, se oli liian hektinen elokuva. Joo, siis mun mielestä se on too much all the time. All at once. Joo, niin kuin, teko, siis ja sitten mä oon vähän kyllästynyt vielä siihen semmoiseen niin kuin kaikkeen semmoiseen multiverse-hyppelyyn ja tämmöiseen. Joo, siis nykyään tuntuu, että aina pitää olla joku tämmöinen, ei riitä niin kuin peruselokuva, vaan se aina pitää olla niin kuin, teksä, maailmankaikkeus vaarassa. Kyllä, nimenomaan. Ne. Oi, ja sitten tuossa tää on mun ehdoton lemppari näistä troma-elokuvista. Class of Nukem. Joo, tää oli mulle tota noin. Joo, siis sairasta menoa. kyllä, mutta tää on semmonen äärettömän nostalginen ja rakas elokuva. Eli täältä multa löytyy nyt hylly, missä on, niinku tossa aikaisemmin jo puhuin, tuo alahylly on kasvanut tonne toiseen suuntaan, mutta täältä löytyy sitten tommoista toimintaa 70-luvun rikoselokuvaa. Tuolla alhaalla on vähän tommoista maailman elokuvaakin sitten. Ihan Chaplinia ja Kurosawaa ja sen tuon tämmöistä, mutta kyllä se pääsääntöisesti ihan toimintapainotteista settiä on. Joo. Sieltä löytyy
kaikenlaista. Oi, oi, Point Blank ja Rolling Thunder vierekkäin siinä. Rolling Thunderista hän on nyt tulossa. Joo, kino. Eiku, se oli Shout Factory. Joo, se pitää ilman muuta päivittää. Joo, ja tosta mä puhuin. Santeri Paju tämän nosti aikanaan esille. Scott Adkins. Scott Adkinsin Avengement. Tämä ansaitsee kyllä huomiota. Että on niin kuin ehdottomasti Adkinsin parhaimpia elokuvia, mitä itse olen nähnyt. Ja oli semmoinen todellinen yllättäjä. Joo. Mitäs sitten tässä? Niin? Joo. Eli tähän kun mennään, niin tässä on mun sitten katsomattomien elokuvien laarit. Ne on vähän paisuja. Joo, joo, ymmärrän, mutta siis mä ajattelin, että mulla on paha tilanne, mutta ei, mä oon helppo tapaus. Joo. Mitä arvioisit, paljonko sulla on tässä katsomattomia? En osaa arvioida yhtään. Niin kuin mä pelkäsin tosi paljon, että sä kysyt, paljonko sulla on elokuvia. En mä osaa vastata siihen. Ei sulla ole mitään listaa? Ei ole. Okei. Ei. Et mä oon vaan kerännyt elokuvia. Niin. Ja miten sä tiedät, että niin kun sä tilaat, että mitä sulla on? En mä aina tiedä. niin, kyllä mä jonkun verran tulee näitä tuplia tilaa. Ja tässä takana mulla on sen verran vielä sanon, tässä takana mulla on tämmöisiä säilytyslaatikoita, tämmöisiä mustia bokseja, minne mä sitten lyön aina elokuvat, mitkä ei hyllyyn enää sovi. Onko ne täynnä siis filmi? Siinä on 9 laatikkoa, joista 8 on täynnä. Okei. Okay. Montako tämä yksi laatikko vetää? Tähän mä sanoisin. En mä nyt päin kaivamaan niitä sieltä. Ei sun tarvitse näyttää. Jonkun verran. Mutta siis ne on katsottu jo kuitenkin. Ne on katsottu. No niin, kyllä. Näytäpä sieltä jotain. Siellä näkyy olla vaikka Vinegar-syndromea. Tästä. Painataan vähän. Näytä sieltä. Täältä löytyy. Tää on elokuva, mitä mä oon pitkään halunnut nähdä. Tää ei ole Vinegar-syndromea, tää on Kriterionia. Tämä on Wim Wendersin elokuva Until the End of the World. Mä oon tämän aikanaan nähnyt VHS:ltä. Mulla itse asiassa onkin tuolla varastossa se Until the End of the World VHS-kasetti. Mä ostin se itselleni ihan koristeeksi, kun siinä on niin pahuksen hieno kansi. Mua harmittaa, että tässä ei ole sitä alkuperäiskantaa. Voit sitäkin vilauttaa. Joo, katsotaan. Mä käyn sen kaivelemassa tuolta. Ja tämä on 5-tuntinen versio. Aha. Siitä elokuvasta. Oliko se joku 2-3 tuntinen se VHS-versio? Okay. Mä en ole nähnyt tätä täysin pitkään. Onks tosi tyylikäs elokuva. Onko sillä joku kotimainen nimi? Maailman ääriin. Okay. Ehkä. Sitten näyttäisi olevan vähän yhtä laadukasta elokuvaa siellä Barbarian Protesi. Double Trouble. Kyllä, Double Trouble. Kyllä, tämä on tuossa odottamassa, että saadaan Leffobunkerin Ville ja Kaitsun kanssa. Onko toi Kino Lorberin? On kyllä. Oi, pitää varmaan itsekin toi homma. Joo, tää on aika uusi julkaisu. Okay. Kannattaa ehdottomasti laittaa. Kannattaa ehdottomasti. Nyt kun kertaan, maailman elokuvaa on tarjolla. Kyllä. Ja Iron Warrior. Black Magic. Siinä on Renato Polselli. Evil Speakkiäkin löytyy sieltä. Kyllä. Täällä on sitten Female Executioner, vähän Mario Baavaa. Kinkeidi. Oi. Mikä julkaisija on toi? Kinkeidi on toi. Olive Films. Joo. Noin Kinkeidi-elokuvat usein ne on mitään hirveän laadukkaita. ei ole enemmän semmoisia VHS-apskeja ja tämmöisiä. Kyllä täytyy sanoa, että jos tuossa on toi sama masteri kuin saksalaisessa, niin se on loistavan näköinen film. Joo. Yllättävän hyvä. Kyllä. Tuossa mainitsit äsken Killer Clowns from Outer Space, niin se, mutta eikö tästäkin ole 4K tulossa? Joo, niin on. Mikä kuulostaa vähän kummalta, mutta kyllä, niin on. Joo. Mikään ei yllätä enää. Niin, me eletään upeita aikoja, niin, jos siis miettii, että nämä vanhoista roska-elokuvista tulee ihan uskomattomia. No siis sepä hyvinkin. Siis se on niin totta, että niin kuin, että tähän hommaan ei päte se, että ennen oli kaikki paremmin, vaan siis nyt on just hyvä. Juuri näin. Sen ei tarvitse parantua edes enää tästä. Ja tämä on just nimenomaan tämä, joka vetää niinku puoleensa. Siinä on Panic in the Needle Park, Day of the Beast. Oh. Tästäkin tuli 4K, mutta ei liittää. Just tietenkin kuostin tämän. Niin, se on aina. Joo, siinä on kaiken näköistä. Sulla on vähän sabottaa siinä, näyttäisi vielä alempaa sieltä. Tätä. Niin. Siinä on savottaa, kun sä lähdet näitä katselemaan. Kyllä, näissä on joo. Mutta hei, siis se on tää on semmoinen ongelma, mikä on niinku positiivinen ongelma. Iloinen ongelma. Kyllä. Joo. Oi, mä odotan kovasti, että pääsee katsomaan. Attack of the Beast. Kyllä, mä en tilaa. Mun täytyy varmaan toi tilata. Sitä vielä saa. Joo, ainakin mä tilasin Bob Hodesta tuon. Niin on, mutta sulla on tietenkin. Kannattaa tilata sieltä. Ja tuosta puhuttiin näistä Don't-elokuvista, niin tuossa on tuo
Don't answer the phone. Siitäkin tulee 4K. Siitä on sekin. Siis Saksa 4K. Oh, okei. Okay. Mä veikkaisin, että se saattaa, kun se on Saksa kerta 4K, niin mä veikkaan, että vinegari saattaa sen ehkä päästä. Ei, tämä pitääkin näyttää. Elikkä Sex of tullut, Angels. Joo, tullut just uusi filmi, tämmönen lafka kuin Malombra Films. Mm. Niin ne on julkaissut 2 elokuvaa. Toinen on tämä Ugo Liberatoren The Sex of Angels, italialainen exploitaatiopätkä. Ja toinen on sitten joku Mario Baavan länkkäri, jonka nimeä mä en tietenkään nyt tähän muista. Sekin mulla on tulossa. Mikä maalainen tämä? Siis tämä elokuva. Julkaisija. Sinä olet tekstiä. Mä melkein väittäisin, että ei italialainen, mutta en nyt laita päätäni pantiksi. Näyttää tosi tyylikkäältä toi. Joo, kyllä, erittäin tyylikkäältä. Classic. Joo, kyllä. Se on. Ja tossa on sitten, mitä mä oon kans näitä nuoruudessa katsottuja elokuvia. Alex Coxin Highway Patrolman. Joo. Mulla on tuolla jossain, niin löytyy tuo Straight to Hell ja Sident Nancy ja niin poispäin, niin mä ajattelin semmoisen Alex Cox-maratonin viettää jossain vaiheessa. Ja tämä odottaa sen. Ja varmaan Repo Man on siinä kanssa. Joo, Repo Man, kyllä ehdottomasti. Se tulla on jo toki katsottuna ja hyllyssä. Joo. Sehän vie se alihylly siitä, niin saa joo, kunnon. Tämä Alin hylly on sitten, täällä on nordikkeja ja tämmöisiä niinku markettileffoja. Tuossa on esimerkiksi ihan uusi leffa. Dogistai. Joo. Tämä on se R-rated komedia. Joo, mä kävin katsomassa elokuvan Evil Dead Rise ja sitä ennen pyöri sitten näitä trailereita. Ja tämä herätti kyllä uteliaisuuden. Mä kans näin sen traileri ja mä mietin, että mä melkein jopa voisin nähdä. Kyllä, mulla on just eräs sama tunne. Ja tuossa meidän Prismassa Prisma lopetti fyysisen median myymisen. Siis, ja löi tarjouskoriin kaikki -50%. Ja mä ajattelin, että 8 € tämmöisestä elokuvasta, että ei se nyt ehkä ole niin suuri synti. Ja muuten sitten, täältä löytyy paljon kaikkea mupettia ja kato tarraa. Anttila. Eli toi on ollut vähän aikaa katsomattomat hyllyssä. Mutta samalla voidaan varmaan tulevaisuudessa huokailla jollain tämmöisellä, että on Prisman tarra. Niin, Prisman tarra. Voi. Kyllä. Tämäkin on tarjouskorista 3 € ostettu, koska voin. En mä tiedä, kiinnostaako tämä mua edes, mutta toi hinta oli vähän semmoinen, että lähtikö ennen maata. Mutta se on toisaalta taas niinku ihan hirveästi maalattu piruja seinällä, että niinku fyysinen media kuolee, kun nämä isot marketit lopettaa sen myynnin. Ne lopettaa sen takia, koska niitä ei osteta sitä, mutta se ei tarkoita sitä, etteikö ihmiset ostaisi fyysistä mediaa. Koska se varmaan niinku on yksi osa syy siitä, että siellä ei ole semmoista valikoimaa, mitä niinku, tiedätkö, esimerkiksi meidänlaiset keräilijät odottaa löytävänsä. Juuri näin, että niinku valtaosa näistä tällaisista niin kuin marketeissa myytävistä elokuvista on sitä perustauhkaa, mitä ihmiset katsoo joka tapauksessa Netflixistä. Muutamilla poikkeuksilla. Toki kyllähän niin kuin jotkut Hyökkäyspoliisiasemalle ja Fogit ja tämmöiset on vielä näin viime vuosinakin tullut markettien hyllyille. Mutta tuossa on kanssa hostellit, kokoelmapaketti 3 €. Ei jopa. Oliko sekin sitä Prismasta? Se oli Prismasta, joo. Kyllä. Ja sitten peura. Joo, valkoinen peura. Ja sitten on Mulholland Drive ostettu 6 € joskus Tuurin kyläkaupasta. Sen, mä oon nähnyt sen niin monta kertaa, että sillä se on vielä tuolla. Siinä on valkoinen peura, Blu-ray. Et mullahan on, niin kuin varmasti jo tässä vaiheessa jo käynyt selväksi, niin mä kerään vain ja ainoastaan Blu-ray-elokuvia. Ja 4K-elokuva on tullut. Aivan joo, se on. Siis nyt kun otit puheeksi, niin olen kiinnittää huomiota. Tämä on vähän tämmöinen, se ei ole elitistiä, elitismia anteeksi, vaan niin kuin, se on ihan tilaratkaisu. Niin paljon on Blu-raylakin katsottavaa. Että joo, ja siis se, että niin kuin sanoit, siis varmaan Blu-rayla on nyt nykyään enemmän semmoista kiinnostavaa. Kyllä. Ja parempaa versioa kuin mitä kyllä, DVD-llä ja se, sen verran siinä tietenkin on vielä, kun leffat katsoo tykillä, niin kyllä se siinä on pieni merkitys sillä resoluutiolla. Eli Full HD-tykki, joo, juuri näin. Ja siinä on kangas, minkä kokonaisa? Olisikohan se sen 110 tuumaa. Okei. Ja sitten sulla on tuossa 4K-soitin ja sitten vahvistin sitten Marantz. Kyllä vaan. Onko se onko toi 7.1 vai? Se on 5.1. 5.1. Kyllä. Okei. Joo. Pohdinnassa on päivitys.
Atmosko? Atmos, joo. Joo. Mä oon lähinnä miettinyt sitä, että mä laittasin näiden ämyreiden päälle semmoset heijastin. Just joo, virtuaali. Joo. Joo. Ei se vähän kuulostaa jotenkin hirveän työläältä, että sä alkais kattoon pistää. Kyllä, ja sit niinku, tää on niinku niin huvittavaa, että kuitenkin sit elokuvat, mitä kattoo, on monoja. nimenomaan. Joo, siis se on niinku periaatteessa mitään hyötyä. Joo, no. Mutta hei, tässä on ollut tämmöisiä Halloween-ukkoja. Joo, noi Halloween-ukkelit on, ne on vähän niinku semmosia muistumia näistä mun ja Leffabunkerin Villen. Näistä Halloween-maratoneista. Eli niille, jotka eivät tiedä, niin siis elokuvaprojektori ja sitten Leffabunkeri tekee yhdessä tämmöisiä Halloween-katsauksia. Joo, sitten. Eli mitä, sanoppa vielä. Eli tehdään tällaisia Halloween-maratoneja. Niin. Katsotaan 24 tuntia kauhuelokuvia putkeen Halloweenin kunniaksi. Herra Jumala, 24. Te ette nuku, että mitään. Ei. Se vaan pistetään 24. Se on hullua, se on pöllöä, enkä mä suosittele sitä kenellekään, mutta on se vaan ihan saakeli hauska. Joo, siis niin kun, mä voisin sanoa, don't try this at home. Joo, kyllä. Tai jos sen tekeekin, niin kannattaa turvata sitten selustansa ja järjestää itsellensä vapaita sillä tavalla, nimenomaan, että saa ja kerkee toipumaan. Joo, viikonloppu ei varmaan riitä tuommoista. Ei. Sitten siinä oli toinenkin tämä. Joo, se on sitä. Meidän, oliko toiseksi viimeisestä Halloween-maratonista. Eli me yleensä aina sisustetaan tämä meidän leffahuone Halloween-teemalla. Ja tänne on sitten jäänyt näitä mörköjä vähän kummittelemaan. Hienoa. Eli mitä näissä on sitten? Joo, eli tässä päällä mulla on näitä bokseja pääsääntöisesti. Ui. Eli siitä löytyy hiljattainen Konani. Oi. Ja sitten kun mun leffaharrastus on vähän sellaista, että mä yritän ottaa erilaisia ilmiöitä haltuun, niin yksi alue, mitä mä en ihan hirveästi oo kahlannut lävit, se on nunsploitaatio. Niin tää oli nyt mun yritykseni jollain muotoa päästä jotenkin kiinni tähän. Se on näköjään vielä siintää tulevaisuudessa, koska se, sitä ei oo avattu. Kyllä, juuri näin. Niin kuin niin moni muukin elokuva. Ja sitten on Six Got Hick Tales ja on tää Psycho 4K Collection. Sitten on Kärpänen kokoelma. Juu. Sitten löytyy tämä Empire-boksi. Sekin on edelleen muoveissa. Joo. Mulla on tuosta toi syy, minkä takia mä tämän tilasin, on, että mulla on toi Dungeon Master ja Arena näkemättä. Joo. Ja no, vaikka mä oon aina sitä mieltä, että ei sillä kuurilla niin väliä, niin onhan tämä nätti boksi. On se siisti. Ja siis mun mielestä mun suosikki tosta boksista on ehkä Robot Jocks, mutta se heti kakkosen tulee Dungeon Master kyllä. Se on loista. Se on hauska. Mä Robot Jocksin on joskus nähnyt. Sitten on Larratsia ja tuon ostin Paskahanskalta. Children of Corn -trilogia. Ihan mä oon ykkösen joskus aikanaan nähnyt ja näin poispäin. Tostahan on 4K-kokoelmapakettiakin tullut. Eikä se sen arvon. Mutta Critters, siinä kun tulisi 4K, niin oi. No, saisi nyt katsottua tuon Blu-raykin niin. Se on myös mulla semmosia lapsuuden vuokrakokemuksia. Ei tuo ainoa tässä. Että siis tämähän oli hyvin suosittu video kyllä niin kuin Suomessakin. Joo, kyllä. Joo. Ja sitten löytyy nämä spagetit. On Blood Money, Vengeance Trails, Blood Money, Savage Guns. Joo. Sitten on tuo Sartana kokoelma. Onko Vihkosen kanssa toi? Näkyy olevan Sartana vai? Niin, näkyy olevan sen verran paksu, että se on. Ei, täällä ei olekaan Vihkoa. Ei. Okei. Niissäkin joku jännä juttu näissä arroveissa, että ne on. Ensin tulee tämä Vihon kanssa ja sitten ilman Vihkoa. Kyllä, juuri näin. Niin. Sitten on, toi on kova boksi, toi Melville-boksi. Ja sitten tämä Dawn of the Dead. Se toki on vain Blu-ray, että tästähän tuli se UHD. 4K. Joo, mutta se on kaiken puolin niin kuin yksi niin kuin hienoimmista boksista. On, se on rakas, äärettömän rakas elokuva, siis koko trilogia. Todellakin. Ja siis niin kuin vitsi, missä viipyy Day of the Dead 4K, niin kuin saakeli. Sitä odotan kuin kuuta nousevaa. Sitten on tämä Atomic, mikä se olikaan, Cold War Creatures. Joo, se on loistava. Hyvä joo, siis niin kuin nautin kyllä suunnattomasti. Joo, mä tykkään ihan tosi paljon näistä 50-luvun skifikaalista. Joo, sama.
Sitten on Battle Royale-paketti, sekin on Blu-ray, edelleen muoveissa. Edelleen muoveissa. Sinbadit, ai. Sitten on Severinen, joo, Danza Macabra ja Danza Macabra Vol. 2. Tämä on ihan uusi julkaisu. Mulla on, niin edelleen palataan siihen, että haluaa ottaa erilaisia ilmiöitä haltuun. Ja nämä Italo-Gootti-elokuvat on mulla semmoinen vähän vieraampi lajityyppi. Ja mä oon nyt varustautunut siihen, että kun aika on kypsä, niin niihin pääsee sitten pureutumaan. Tuohon voisi laittaa jonon jatkoksi vielä ton Arvin. Joo. Tämän ja näin päin poispäin. Sitten siellä näkyy olevan kialoboksia Arvinta ja Vinegarilta. Mulla on tällä hetkellä on oikeastaan se varsinainen buumi, niin on toi kialobuumi. Mutta se lähti oikeastaan Polizia Teschi-elokuvista. Ja sitten kun tuli se ymmärrys, on paljon semmoisia elokuvia, missä Polizia Teschi ja kiallo lähestyy toisia. Puhutaan semmoista cross-genre-elokuvista. Niin tavallaan se niinku innostus tuli kialoon sitä kautta. Ja se niin kuin omalla tavallaan näki ilmentää sitä Italian sitä niin kuin omaa aikakautta ja näin poispäin. Siitä se sitten lähti. Eli Forgotten Giallit, mutta löytyy nämä laatikkoina tämä, onko tuo nyt 4, 5 ja 6, 1, 2, 3, mulla on se karvalakki tuolla. Ja. Ja sitten on nämä Arrovin boksit. Keltaista mulla ei ole, eikä sinistä. Olikohan siinä semmoinen tarina, että mulla on ne samat elokuvat jo yksittäisjulkaisuina. Tuo on ihan järjettömän hieno. Joo, All the House Be Ours. Joo, siinä on mahtava kyllä. Se on kyllä ihan todella komea paketti. Puhumattakaan siitä, että ihan saakelin mielenkiintoinen matka lähteä tutustumaan folk horroriin eri puolta maailmaa. Näissä on vähän vaihteleva kuvanlaatu. Semmoinen varoitus, jos joku tämän, mitä, reilu 150, 170, mitä tästä joutuu parhaimmillaan maksamaan. Niin jos joku meinaa siihen sijoittaa, niin varoituksen sana siitä, että osa on aika karseita se kuvanlaatu. Mutta se on paras, mitä on saatavilla. Mä en tota hommannut, kun mä ajattelin, että siis pitää jotain, jossain pitää vetää rajaa. Että niin. Joo. Kyllä mä ymmärrän oikein hyvin. Ja sitten on tämä Cosa Nostra-paketti. Tämä on mun mielestä niin kuin vuoden 2023 paras julkaisu ylipäätänsä. Niin kuin kulttuuriteko Radianselta ottaa nämä Damianin elokuvat. Ja tehdä niistä tämmöinen komea paketti. Nämä on järjettömän hienoja elokuvia. Täytyisi katsoa kyllä ja hommata toi itsellekin. Kyllä. Joo, jos semmoiset niin kuin poliittisesti latautuneet, kantaa ottavat thrillerit ja tuon tämmöiset kiinnostaa, niin ehdottomasti kannattaa. Ja. Sitten on tietenkin Fantasmboxia ja sitten on Herzogi. Onko nämä kaikki Herzogit? No, nyt en mene varmana sanomaan, kun en ihan niin hyvin ole perehtynyt, mutta kyllä siinä aika hyvä aika jää. Onko kaikki katsottu? Ei. Mä sain sen joululahjaksi. Mä oon kerennyt vain yhden niistä katsomaan. Tässä on mun ensimmäinen niin sanottu semmoinen keräilyelokuvapaketti. Joo, se on kyllä hieno pieni. Tämä on nostettu silloin aikanaan, kun tämä on tuli. Mahtavaa. Joo, tässä on tämä lentikulaarinen tämä on kyllä siisti. Kansi. Ja sittenhän täältä löytyy alkuperäinen kirja, sarjakuva ja sieltä löytyy tämä Ultimate Cut sitten. Tästähän on tullut tästä Ultimate Cutista. Tämä oli jossain vaiheessa, tämä oli se ainoa versio. Jos sä haluaisit Ultimate Cutin, niin sun piti ostaa koko tämä Hela-boksi. Mutta nythän se löytyy 4K:na yksittäisenä. Niin on, joo. Mulla on nimittäin se karvalapki 4K:lla. Joo, mulla on se myös. Päivitin. Mulla on sellainen filosofia näissä elokuvissa, että mä kerään pääsääntöisesti sellaisia elokuvia, mitä mä en ole nähnyt, tai mitä mulla ei jo ole hyllyssä. Mä hirveän vähän päivitän. Mutta vaikka mulla on tämmöinen filosofia, niin mä huomaan monta kertaa löytäväni itseni tilaamasta kuitenkin sitten sen 4K. Niin, se on, siinä on aina se joku, joku sinä houkuttelee se, että niin kuin, jos ei muuta, niin ainakin tekosyy katsoa se uudestaan, kun on uudestaan ostettu. Ehdottomasti sitten. Näin. Joo, länkkäriä! Nämä Eastwood, tai siis nämä Leonen 4K, niin nämä on kyllä siis, ja tämä varsinkin. Tämä on, joskus aikanaan, kun Suomessa julkaistiin Hyvät, pahat ja rumat VHS:llä, niin se oli se niin kuin jenkki
leikkaus, mikä on ihan järjettömän hienosti rytmitetty. Mm. Ja sitten joskus 2000-luvun alkupuolella, milloin se tuli se restauraatio? Niin, se tuli Blu-ray. Siis 2000-luvun loppupäässä. Joo, ja siihenhän ne palautti paljon niitä kohtauksia. Se on niin sanottu Italia-leikkaus. Älä, ei se, jumalauta. Ei ne tarvi olla ne. Ei, siis jumalauta, että se rupesi laahaamaan se elokuva. Joo, ja sitten sekin vielä, että se siinä kun oikein leuhkittiin sillä, että nyt on Eastwood tullut duppaamaan itse näitä, ja Eli Wallach. Sen huomaa, siis nämä jätkät kuulostaa, no, vanhemmilta. Juuri näin, kyllä. Joo, siis mä oon ihan sitä mieltä, se pitää olla se alkuperäinen toi versio, mikä tuossa. Kyllä, nimenomaan näin. Ja plus vielä, mikä on siinä erittäin vittumaista ja perseistä, on se, että siinä on se uusi 5.1 sound mix. Mikä on niin kuin, siis se ei kuulu olla sillä lailla, että niin kuin, jos joku puhuu vasemmalla puolella, että se ääni kuuluu vasemmalta kaiuttimelta. Siis se on tosi häiritsevä. Joo, kyllä. Se on juuri näin. Puhumattakaan siitä, että siihen on palautettu kohtauksia, jotka Leone itsekin poisti elokuvan rytmiä parantaakseen. Ihan järjetöntä hommaa. Ja sitten siitä tuli jostain kumman syystä uusi normaali. Joo. Ja nyt meillä on tuossa tuo. Yes. Ai että. Yes. Joo, siinä sitten Diannoa. Ja, kyllä. Ja täältä löytyy sitten lisää. Siinä on, just puhuttiin näistä kungfu-westernistä. Minkäs maan versio tää on sitten? Mulla on toi Kauldroni, mutta tää on varmaankin joku muu sitten. No, otappa tosta selvää. No en tiedä. Joo, tää on vähän vanhempi kuin se Kauldroni on. Joo. Mutta tota, hyvä kuvanlaatu ja en lähtenyt sillä päivittämään enää. No, ehkä toi on semmoinen elokuva, mitä ei ihan kauhean usein tule katsomaan. Siinä on muuten loistava tunnari tossa. On. Siis siinä muuten siinä Kauldronin versiossa tulee CD mukana, missä okei, siis soundtrack. Oi vitsi. Joo. Tuo herättää vähän kateutta ja pitääkö tässä ruveta tilauspainiketta. Joo, täältä löytyy sitten. Siinä on Navajo Joe'ta ja kaikkea muuta semmoista. Tuossa on mun yksi lemppari westerneistä. High Noon. Siitäkin on 4K tulossa. Joo, kyllä. Oliko se Kinolta? Taisi olla. Joo. Ja melkein sanoisin, että oli, mutta en laita päätäni pantiksi. Siinä oli se Alex Coxia muuten. Volkerikin on mahtava filmi. Oh, se on mainio. Sitten, oliko sulla, tässä oli sotafilmejä? Joo, tässä on sitten sotaelokuvia. Elikkä jossain vaiheessa olin äärettömän kiinnostunut. Mä harrastin ilmasotasimulaattoreita toisen maailmansodan aikaisen hyvän 20 vuotta. Ja se toi mukanaan sitten kiinnostuksen sotahistoriaan ja kaikkeen tämmöiseen. Ja sotaelokuvat on semmoinen, mitä on sitten tullut keräiltyä aika paljon. Tostahan mä teen yksittäisjaksonkin. Tota, se on tietysti Jörgen Junza. Oh, joo. Erittäin laihana miehenä. Sitä hyvä, kun tunnistaa. Joo. Joo. Ja sitten täältä löytyy kaikenlaista. Joo. Sotaelokuva on vähän vaikea kategoria. Siihen aika paljon mahtuu paskaa mukaan. Niin, ja siis se, että niinku se on aika laaja käsite. Siinä on muuten hieno elokuva. Jan Sverakin Pilviin piirretty. Zibur Zvit. Joo. En ole nähnyt. Siinä lennetään oikeilla Spitfireilla ja se näyttää ja kuulostaa hyvältä. Plus, että toi on Sverak on tonkinut tätä Guy Hamiltonin elokuvan Battle of Britain ylijäämäarkistoa ja sieltä leikellyt sitten näitä ilmasotakohtauksia myös osaksi tätä elokuvaa. Okei, tarvii ehkä toi pistää. Joo, tämä on hieno elokuva. Aina mikä on, niin tässä on niin kuin monella sotaelokuvalla on ongelmana, että siihen on ollut pakko tunkea semmoinen romanssi. Joo. Sieltä löytyy sitten Vinegarin Romanos Cavolinin Dogtax. Tämä oli tehnyt videon tuosta? Joo, me tehtiin elikkä tuon Kaitsun kanssa. Kaitsun leffablogin Kaitsun kanssa niin katseltiin poissalta. Tämä oli kyllä erikoinen pätkä. Siis tämä ei ollut suinkaan niin roskainen kuin ei mä olin. Ei olekaan, ei ole. Siis se on vähän niin kuin psykedeelinen. Joo, kyllä. Juuri näin. Joo. Ja täältä sitten löytyy kaikki nuo ilmestyskirjat. Ja tuossa on mun yksi lapsuuden suosikki myös. Tornado. Oi, tunnistin kannesta kyllä. Joo. Kyllä. Ja Empire of the Sun, hieno Spielbergin pätkä. Joo. Ja nyt mä oon ajanut itteni jumiin tänne nurkkaan, mutta täältä löytyy vielä. Krimetaan siinä. Tästä löytyy tämmöisiä elokuvakaksikoja. Kyllä. Ja sen tuon tämmöisiä, mutta tänne ei varmaan kameran kanssa nyt mahdu. Joo. Ehkä me jätetään se toiseenkin. Hei, se täytyy sanoa nyt, kun sattui silmään. Tehdäänpä pieni mainos. Televisiosarja Utopia. Tälle lämmin
lämmin suositus. Siis, maalainen? Tämä on britti. Okay. Kyllä. Tässä on, niin kuin, tämä on erittäin erikoinen ja tyylikkäästi toteutettu tämmöinen aika sarjakuvamainen sarja tämmöisistä nuorista kavereista, jotka saa jonkun salaliittosysteemin peräänsä. Tämä on siis tämä on järjettömän hienoa kuvaa ja niin kuin todella raaka. Raaka, siis väkivaltainen. Väkivaltainen, okay. Kyllä. Siis miltä voisiko sanoa, että ultraväkivaltainen? Miltä vuodelta? Olisiko tämä 2010-luvulta? Miten mä en ole ikinä kuullutkaan tosta? Sä oot kattonut vääriä sarjoja. Näköjään kyllä, joo. Eräs kyllä mielenkiintoinen heti tuommoista. Joo, tää on tyylikäs. Tää on ihan todella hyvä. Lämmin suositus Utopialle. Tästä kun ei paljon puhuta, niin sillä mä nostin tätä. No hyvä, hyvä. Italo Crime on mulla semmonen genre, minkä koen hyvin vahvasti. Se on mulla semmonen juttu, suoraan sanottuna. Ja tykkään italialaisesta elokuvasta yleisesti, mutta Italo-Crimestä erityisesti. Ja tätähän tietenkin löytyy kaikki nämä Yes of Ledit ja Rogue Cups and Racketeersit, Fernando di Leo-paketit. On nämä 88 Filmsin julkaisut, Eurogram-kokoelma. Tuossa on muuten Stelvio Massin Convoy Busters, mikä on, mistä tykkään tosi paljon. Löytyy keskeinen tämä Das Syndikat. Das Syndikat, eli La Polizia Ring Razzia, mikä on ihan keskeisiä italo-krimeen elokuvia, ollut vaikuttamassa genren muotoutumiseen. Ja samalta Infaskellin tuotantoyhtiöltä on tullut myös sitten tämä La Poliziasta Guardar, mikä on yksi meikäläisen lemppareita. Todella komeet Stelvio Cipriaanin musiikit, jota itse asiassa käytettiin myös tässä elokuvassa Tentacles. Ja tämä elokuva, tämä What Have You Done to Your Daughters. Loistava elokuva. Se on näköinen tämä Cineploitin julkaisuja. Joo. Siinä on aika monen litania. Joo, Cineploit menneenä vuosina keskittyi italokrimielokuviin. Nythän ne on ottanut suunnan enemmän tonne giallojen ja exploitaatioelokuvien suuntaan, mutta ne julkaisi paljon tämmöisiä. Tossakin, tämäkin on käsin kirjattu 2150. Tämmöisiä. Ja siinä mielessä siitä tuli mun lemppari, just nimenomaan kun näihin italokrimeihin niin keskittyi. Ja mulla on kaikki Cineploitin julkaisut jossain muodossaan hyllyssä. Ja tossakin huomaatte, että olen edelleen on muoveissa. Hei, Nick the Sting, sä yhdessä sun livessäsi, missä puhuin Lee J. Cobbista, niin tää on se elokuva, mitä mietit, kun sulla oli VHS-dietissä se elokuva, missä oli tosi pöllön näköinen kansi ja sillä oli pöllön oloinen nimi. Ja sitten rupesin miettimään, Lee J. Cobb oli siinä. Joo, kyllä. Eli se on se niin kuin Nick the Sting. Joo, okay. Se on tuo. Eikä italokrimielokuva on kyllä. Ai, hyvä, että et laittanut joo, se on. Tärkeä pitää hyvin. Kyllä. Sitten on Filmarttia ja tästähän on tulossa nyt uusi julkaisu. Oliko Radianselta jos peräti, eli No Way Out. Ja ainakin jossain vaiheessa tätä oli vielä katsottavissa ihan Netflixissä. Joo. Aivan loistava elokuva. Big Guns on englanninkielinen. Joo, kyllä, ja Big sitten, Guns. Mikä Verta Asfalti oli suomen kielinen. Okei, joo. Verta Asfalti löytyy VHS. Kyllä. Joo, ja sitten totta kai Contraband. Joo. Ja sen tuon tämmöisiä. Semmoinen ehkä vähän harvinaisempi elokuva nykypäivänä. Rabbit Dogs. Loistava, löytyy. Joo. Tämä on, tästä saa nykyisin maksaa pienen pennin, jos tämän haluaa. Mutta mulla kävi tuuri, mä löysin jostain eBayn huutokaupassa tämän. Ja sitä ei kovin moni huuta, niin olisinko mä johonkin 40-50 saanut. Okay. Joo, täytyy sanoa, että se on loistava kyllä. Joo, on paljon just näitä tämmöisiä, mitä voi vähän luokitella, että onko tämä nyt kiallo vai... Cold Eyes of Fear. Joo. Mun mielestä ehkä kiallo. Joo, mutta tämä menee kuitenkin sinne cross-genre-kategoriaan ja sillä mä oon näitä tänne sitten... tähän nimenomaiseen hyllyyn laittanut. Tai sitten joku Elio Petrin Investigation of a Citizen Above Suspicion. Tästä mä muuten löysin Suomi-julisteen tuossa hiljattain. Okay. Loaded Guns, Fernando di Leon. Sitten on Radiance in the Iron Prefect. Sitten on Sergio Martinon ja Edvige Fenekin yhteistyö. Private Crimes. Tämä on
myöhäistä 80-luvun italialaista TV-tuotantoa, tai TV-sarja itse asiassa. Okay. Elio Petrin Property is No Longer a Theft. Tähän on nyt vanha julkaisu, mutta se on hiljattain tullut. Gang War in Milan. Raaro video, mutta tämä tuli muistaakseni radion. Joo, radion sen kautta. Sitten on, tämäkin on näitä cross-genre-elokuvia. Joo, tässä on just tämä, että tätä myydään kahdella kannella. Toinen näyttää, onko tässä se, ei ole. Toinen näyttää giallolta ja toinen näyttää poliziotteskielokuvalta. Onko sitten kyseessä Blazing Magnum vai Shadows in an Empty Room? Ja pelkästään nimi Shadows in an Empty Room kuulostaa giallolta. Sitten vielä Gorilla. Joo, vai Gorilla. Niin kuin Paskahanska ehdotti eilen, että onko tällä jotain tekemistä Jungle Blue kanssa. Kyllä. Joo. Pitäisi nähdä toi kyllä kanssa. Joo, nämä on hienoja juttuja nyt. Niin kuin viime aikoina, viimeisten vuosien aikana, niin jos puhutaan Blu-ray-julkaisuista, niin näitä poliziotteskejä on kierrätetty hirveästi. Mm. Ja nyt se, että me ollaan saatu Loaded Guns ja Vai Gorilla, nämä on ihan uusia semmoisia, että näitä ei ole aikaisemmin Blu-rayilla minun tietääkseni julkaistu. Niin, on se on hieno. Hieno juttu. Sitten tietysti kaikkein paras, mitä löytyy. Bengalin tiikeri. Oi. Mutta löytyykö Afrikan leijona? Ei taida löytyä, joten matka vielä jatkuu. Ei mitään, hei. Kiitoksia todella paljon, että pääsin kuvaamaan tänne sun kämpille tässä. Ja hienoa kokoelmaa, oikein mahtava collection kyllä kaikessa komeudessaan kyllä. Ja todellakin katsojat tiedoksi, että tilakaa se elokuvaprojektorikanava. Samanlaista juttua löytyy siellä ja varmasti tulee jatkossakin tulee olemaan mielenkiintoisia aiheita. Kyllä vaan. Kyllä. Kiitos, että kävit. Kiva, kiitoksia. Ja se on moro.